Nokian teollisuusapu. Vuonna 1987 perustettu perheyrityksemme tarjoaa sähkö- ja automaatiopalveluja yritys- ja yksityisasiakkaille. Suunnittelemme, valmistamme ja asennamme automaatio- ja pneumatiikkajärjestelmiä. Teemme teollisuuskiinteistöjen sähköasennuksia aina kaapeloinneista pistorasioihin ja valaistuksen toteutuksiin. Selvitämme laitteistoviat ja huolehdimme tarvittavista korjaustoimenpiteistä siten, että laitteisto voidaan ottaa uudelleen käyttöön nopeallakin aikataululla. Laadimme sähkösuunnitelmia asiakastarpeiden mukaan ja teemme sähköasennuksia kerros-, rivi- ja omakotitaloihin. Asentajiemme vankka kokemus varmistaa, että vaativatkin kohteet valmistuvat sovitussa aikataulussa ja laadukkaalla lopputuloksella. Pystymme vastaamaan sähköurakoista ja sähkösaneerauksista tarvittaessa avaimet käteen periaatteella. Ammattitaitoinen huoltohenkilökuntamme korjaa automaatiojärjestelmät nopeasti ja tehokkaasti. Palvelemme asiakkaitamme runsaan 20 automaatio- ja sähköalan ammattilaisen voimin. Laaja-alainen osaamisemme takaa onnistuneen lopputuloksen kaiken kokoisissa urakoissa.